We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Tervetuloa seuraamaan Kuka pysyy pisimpään hevosen selässä videota. Tällä videolla minä en kilpaile tässä, koska mä oon talliavustajana, nyt toimin täällä. Mutta me tässä on tämän päivän kilpailijat. Milla hevosella Silver. Jemina hevosella Hiutale. Ja Ella hevosella Lady. Säännöt on yksinkertaiset. Kilpailijat eivät saa poistua hevosen selästä haasteen aikana. Onko säännöt ymmärretty? On pomo. Aloittaa kilpailu. Meillä on nyt ensimmäisenä haasteena estehyppykilpailu. Tai silleen toisin sanottuna, että hyppää este tai putoa. Ja nyt mä sitten näen, kuinka hyviä tai huonoja nämä muut tästä on kuin Milla. Ella voi aloittaa. Ihan helppoa. Sitten Jemina ja Hiutale. Wow. Ja sitten vielä Milla ja Silver. Noin, este nostat. Sama järjestys, eli Ella aloittaa. Hyvä lady. Jemina on tippunut pelistä pois. Ii, voi kakka! Tästä vielä puuttukin. Ja 2 pelaajaa kilpailussa mukana. Sitten mennään maastoon. Nytten täällä maastossa me vaan ratsastellaan ja otetaan semmoinen pieni laukka-testi, että jos toinen tippuu, niin toinen on voittanut. Ja mä taisin unohtaa sanoa, että voittaja saa 100 euroa. Mulla on pakko voittaa se 100 euroa, että mä saan oman hevosen. 100 ei kyllä ihan hevosta noin vaan saa. Niin voitto mulle. Ihan varmaan tuli voitto. Eikä tullut. Katso kun mä meen. Mä menee monta kierrosta. Hienompi laukka. Kato nyt. Ne paljon hienommin. No niin, nyt kumpikaan ei taida tippua autsista. Joten nytten voidaan lopettaa tää juttu. Okei. Seuraavaksi on finaalipelin aika, eli kumpi seisoo hevosen selässä pidempään. On otettu molemmilta satulat pois ja katsotaan kumpi kestää kauemmin. Wow, Lady älä liiku. Se oli jo lähellä. Joo, täällä oikeesti heiluu ihan sikapaljon. Mä menisin kaatua taaksepäin. Ihan kauheeta. Väsyttää. Voitinks mä? Ella herää! Mitä nyt? Mä voitin sut. Ai joo. Enkä mä nukahtanut. Mä en saa sitä hevosta. No tämän kilpailun voitto meni näköjään Millalle. Onnea Milla ja ensi kerralla sitten katsotaan kuka voittaa. Ja videoehdotuksia saa laittaa kommentteihin. Tai
voisitteko, no mä pyydänkin teitä, että voisitteko laittaa kommentteihin, videoehdotuksia. Se olisi ihan kivaa, koska meillä ei ole hirveästi enää videoideoita, joten te saisitte päättää, mitä te haluaisitte katsoa. Mut moikka!